Jälkipuhe. Novellisarja. Tykkäätkö tästä? Juu, eli se on ihan vaan Tero tässä, terve. Novellisarja tehty ja ajattelin tässä vähän pientä jälkipuhetta, että mitä tulikaan tehtyä. Varmaan osaa vähän mietityttää, että mitäs se opettaja tuollaista kirjoittaa. Tuommoisia synkkiä sävyjä, kaiken maailman riippuvuuksia, että kuinka kehtaat. No mutta, ajattelen itse asian niin, että ei tämä tästä kaunistelemalla parane, eli maailman meno tällä hetkellä sellaista, joka on itseäni viime aikoina puhuttanut. Ja muutenkin usein tuommoinen yhteiskunnallinen keskustelu, mitä käydään, ja yhteiskunnan tuulet, niin hyvät kuin huonot, niin ne herättää usein itsellä semmoisia monenlaisia ajatuksia ja tunteita, ja niitä tulee sitten eri tavoin kanavoitua ja purettua, ja nyt sitten on tämän kirjoittamisen myötä tavallaan pystynyt tuomaan niitä ajatuksia esiin. Ja tosiaan niin näihin innoituksena on saanut kirjallisuudesta, mitä viime aikoina on lukenut. Ja toki sitten tietysti uutiset. Ja sitten toinen, mitä on tässä itse kun jonkin verran tuolla työskentelen tuolla politiikan saralla, niin pääsen käsiksi vähän sellaisiin asioihin esimerkiksi nuorten parissa. On vaikuttamassa semmoisissa tahoissa, jotka pyrkii ehkäisemään nuorten syrjäytymissä muun muassa. Niin mun mielestä näistä asioista pitää pystyä puhumaan niiden oikealla nimillä. Niistä pitää, tavallaan, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin kaunistelemalla parane. Et yhteiskunnan tabu tuntuu olevan erilaiset päihteet, rikollisuus, erilaiset riippuvuudet. Moni niitä omassa elämässään kokee ja jos ei itse kärsi, niin voi sitten läheistensä takia joutua näihin asioihin törmäämään. Ja sehän aiheuttaa monenlaista tuskaa ja pahoinvointia. Ja toki joskus tulee sivuuttua itsekin tuolla töissä. Onneksi ei ihan näin vakaasta asioista ole kyse, mutta muuta rikkonaisuutta ja pahoinvointia, niin kyllä se välillä näkee myös opettajana, että jotain on tällä hetkellä pielessä, jos siinä määrin, mitä viime aikoina on uutisoitu, niin lasten ja nuorten ahdistuneisuus on lisääntynyt. Ja niin kuin sanoin, jos ei niistä puhuta, niin ei niihin voi myöskään puuttua, eikä sitä voi muuttaa. Pitkän linjan kasvatusammattilainen tutkija Lea Pulkkinen kertoi, että tuossa luennollaan, että tämä on saanut alkunsa tuolta tällä hetkellä Suomessa vallitseva tilanne jo 90-luvun lamasta. Eli silloin se pahoinvointi, mitä silloin me yhteiskunnassa kasvoi, niin sen jälkiä korjataan edelleen. Eli tuona aikana syntyneet lapset ja joutuvat kokemaan sitä vanhempien työttömyyttä ja taloudellista epävarmuutta. Ja nyt nuo lapset on sitten tällä hetkellä usein itse vanhempana. Sitten meille tuli epävarmat taloudelliset ajat, rajat kiinni, paljon monenlaisia uhkia. Ja niistä lähti niin kuin tämä minun kirjoitusprosessi käyntiin, että minä mietin erilaisia riippuvuuksia, mitä ihmisillä on. Voi olla vaikka se nettiriippuvuus tai älypuhelinriippuvuus, joillakin on peliriippuvuus. Niitä kun on tässä niin kuin yhteiskunnassa tavallaan joutunut tutkimaan ja tutkailemaan ja mietiskelemään, mitä niille joutuu
tai joutuu pystyy tekemään, niin usein siinä itselläkin on aika tavallaan niin kuin tuntee itsensä avuttomaksi ja kädettömäksi ja ei tunnu välillä niin kuin löytyvän ratkaisu, että mitä tälle asialle voi tehdä, pystynkö itse millään lailla vaikuttamaan. Ja totta kai se myös itselle jotenkin on semmoinen ihminen, että se niin kuin porautuu minun tonne sisimpään nämä tällaiset niin kuin asiat. Ja olen sitten kirjoittamisen kautta pyrkinyt niitä avaamaan ja purkamaan. Ja toki tietysti liikunta on itselle se yksi, mistä olen monta kertaa sanonut, että se auttaa. Ja mutta tosiaan tosi rankka syksy on ollut itsellekin töiden merkeissä ja tätä on moni opettajakollega myös sanonut, että on ollut nyt jotenkin poikkeuksellisen rankka syksy ja sitten tietysti vielä kaikki kokoukset ja muut tässä näin, niin kyllä tässä on niin kuin kovilla oltu ja onkin sanonut tuossa jossain vaiheessa, että vähennän videoiden tekoa. En ole kauheasti tosiaan viime aikoina näitä tehnytkään ja enkä aio kyllä jatkossakaan kauheammin tehdä, että nyt on tavallaan halunnut näitä joitakin tiettyjä juttuja nostaa esiin, mutta pääosin niin koittanut tavallaan vähentää sitä puhelimen käyttöä ja sitä kautta myös sitä arjen kokonaiskuormitusta ja aion taas ottaa tänäkin. Mä en sano tänäkin vuonna, vaan ensi vuonna. Tänä vuonnahan mulla oli tammikuussa toi someton tammikuun haaste. Niin tarkoitus on myös nyt ensi tammikuussa, eli nyt uuden vuoden jälkeen, niin ottaa someton tammikuun ja koittaa sitä kautta etsiä sitä parempaa palautumista ja rauhoittumista ja ruutuajan vähentämistä. Tänään katsoin tuossa terapeutti Ville, mikä pääsi eduskuntaan, niin hänen puheenvuoroaan, jossa hän näytti vähän tilastoja siitä, että kuinka lisääntynyt ruutuaika on yhteydessä lisääntyneeseen masennukseen. Niin koitetaan tällä ehkäistä nyt sitä, että vähennetään ruutuaikaa ja jos ketään vielä kiinnostaa, niin sieltä löytyy niitä soittolistoja, niin kuin on sanonut välillä, että käykää katsoa sieltä, mitä on tullut vanhempia videoita tehty. Ja nyt tässä kohtaa niin on tässä vanhempieni luona vähän rentoutumassa. Kävin tässä pitkän vajaan parin tunnin lenkin Ruunarinteellä tekemässä mäkinousuja. Ja nyt on sauna lämpimässä ja lähden vähän sinne rentoutumaan ja lueskelen kirjaa ja katselen ehkä Amazing Racing finaalin. Niin toivottelen tässä kohtaa vaan kaikille hyvät viikonlopun jatkot ja tämä video tosiaan tulee sunnuntaina ja sitten lähdetään uuteen viikkoon ja vielä viimeiset kokoukset ja viimeiset koulupäivät ja sitten joululomille. Heippa!